tietenkin kauheasti ihmisiä. Kyllähän luuli kyllä, että siellä oli rokotiili tai ainakin, kun kauheasti hän nosti jalkaa. Joo, kauhean. Eihän kyllä tajuu, kun hän nämä kaikkea sitä viikolla. Kauhan korkeaa. Joo, jotenkin olisi näkyllä, että se on Det är sålt för nästa just en vecka till skolan. Det är väl mer vanligt. Du blir... Alla. Det är väl någon gång. Det är ganska korrekt.